Ja se on taas erittäin paljon tervetuloa tänne Jerotsu pelaa kanavalle seurailemaan Elder Scrolls Online ja tuossa viimeisen main questin vuoro, eli God of Schemes. Eli lähdetään tuhoamaan tuo Molag Bolivaali. Jees. Eli taas mennään Harborichiin jälleen kerran juttelemaan profeetille ja muille kumppaneille. Katsotaan mitä se tulee vastaan. Joo, tässä on tosissaan ollut kaikennäköisiä tehtäviä tässä välissä, että tässä on niin periaatteessa toinen main quest Cold Harborissa itsessään sitten, että siellä pitää se plane meltti pysäyttää ja se on nyt hoidettu. Vielä olisi niin Molag Bali jäljellä sitten. No niin. Katsotaanhan mitä profeetilla on asia. Your deeds have been nothing short of legendary. With the plain meld at an end, Tamriel may yet endure. Now the time has come to confront Molag Bal and reclaim your soul. Okei, mitäs meidän pitää tehdä? You must lead the five companions into this final battle. We are all of us prepared to sacrifice our lives to see this through to the end. Our plan is to use the Amulet of Kings to invest you with the power to do battle with the Daedric Prince. Okay. No doubt the God of Schemes has rallied his most powerful servants to his side, but his arrogance has already proven to be his undoing. He may not even consider you a threat. We shall endeavor to prove him utterly, catastrophically wrong. Jebulis, eikö aloitella tää hommeliini? No niin. Tosissaan nyt ollaan vähän saatu level upia reilumminkin. Me ollaan champion levelillä 227. Kun saa päästiin tuohon 50 levelille, niin me päättiin suoraan tänne. Itse asiassa meikäläinen ei tiennyt sitä, että näin käy. Luulin, että championit alkaa alussa. Se oli mennyt kokonaan ohi tästä uudistuksesta, että se hyppää samalle tavallaan tasolle, missä muutkin hahmot on. Joten olemme nyt champion 227. Se oli hyvä silleen, kun meikäläisellä oli levelin 46 varuste, että hypättiin sitten tuohon champion 196 taisi olla silloin meikäläisellä. Niin oli vähän hamuli varuste, että niinku siihen leveliin nähdään. I'll never get used to this place. The time is at hand. Stop second guessing yourself. Stop questioning your resolve. Just stand up and do it. You're ready. Okay. This is it. The beginning of the blasted end. There's no point in pretending this isn't happening or saying we're not ready. This challenge will not wait. Can you do what is necessary, no matter the cost? No matter how much it grieves you? There is always a choice, but you don't get to choose what is true. You only get to choose what you will do about it. Do you need a reminder about what lies ahead? Ei tarvita. Nyt lähdetään vaan hoitelemaan tämä homma pois alta. Kyllä me kaikki tietää, mikä tässä homman nimi. Noin, taas kerätään vähän roinaa mukaan täältä. Ei ikinä tiedä, vaikka löytyisi jotain hyvääkin. Noin, ikkaasti. Kätevä tuon Eso Plussan mukana, kun tuli tuo craft bagi, niin sinne menee nämä kaikki varusteet. Tai nuo niinku craftausmateriaalit, ne ei mene inventoryyn, niin vähän enemmän tilaa sitten inventoryissa muille varusteille. No niin, katsotaan minkälaisia vastuksia täältä löytyy. Harvestereista yhtä, että mä tekee tos tommosen ilkeen niinku tempun tossa. No niin, nää näköjään skaalautukin nää vastukset niinku tän pelaajan levelin mukaan. Eli nää on niinku nyt CP 160-pisiä.
Kuinka vitoon paljon näitä nyt oikein niinku tulee täällä? God damn it! Liikutaan nyt. Noinikkaasti. Tää meni huomattavasti paremmin, kun oli vähän enemmän tilaa liikkua, niin äsken oli vähän ahtaata altavat. Oli lähde tähän Griefs Harttiin. Ei kun Harts Griefiin. No niin, tsiikatahan, oliko meillä täällä tosissaan meikäläinen ei ole päässyt vielä kräftäämään viimosta armorisettiä tälle tyypille, kun ei ole vielä taidot tällä hahmolla tarpeeksi korkealla. Tarpeeksi korkealla ja sitten ei ole tarpeeksi treittejä siihen settiin vielä, mitä meikäläinen haluaa. Niin. Tää on vähän niinku tämmönen väliaikainen CP-160 armori, mikä nyt on käytössä. This must be when the lung bomb torments those. Tää on niinku tämmönen combinationi, tässä on Xivkyn settiä ja sitten on miekka ja kilpi on willpowerin settiä ja sit tuo kypärä tai siis stylia. No, tää hitto, missä me ollaan taas paikallaan, noin. Tulee on taas tunneja vähän väliin. Noin. Vähän tähän kattoo, kun Mani Markoa ruoskitaan vähän täällä. Aha. Mennään tänne ulkopuolelle, niin toimii nää match-efektit taas. Perkele! You come to close my torment. Or is your appearance here a part of it? I am neither alive nor dead. I am trapped in a gout of acid. Vile and swirling vapors. My ears are filled with the screams of thousand nails being drawn. And the pain is endless. I am his plaything, and an abject lesson to others who would thwart him. My plan was flawless. My machinations were executed to perfection. I would have been a god if not for you. My only consolation is that you will know this pain soon enough. Arrogant, okay. Sumptuous, egotistical twaddle. Bit of costume jewelry is nothing compared to the master's power. I expect I'll be seeing you soon. My only joy for the rest of eternity will be hearing your tortured screams.
Okay. Manimark. He was a backstabbing hypocrite with the delusions of godhood. The fool got precisely what he deserved. Ei me varmaan kävelty vapauttamaan. Meillä olisi ollut vaihtoehto vapauttaa tuo, mutta... Se olisi lähtenyt vaan hiihtämään siitä. Let us assemble and prepare the ritual. What do you suppose this place was? A temple of some kind. The Dark Anchors may have pulled it into Cold Harbor. Perhaps it was created by the Daedra to mock the divines. What does it matter? We can't wait any longer. We must perform the ritual. Vestige, it is time for you to make your decision. Ai niin joo, me piti nyt päättää, että kukaan näistä delaa. Yes, this will be close enough, I think. Are you prepared? No one is more surprised than I. They are willing to sacrifice themselves to save the world, yet they will never hear a single word of thanks. A funny thing for a selfish man to say, isn't it? I'd better be careful not to learn anything from this. I've no idea. Speak to them. Let their own words convince you. But once the choice is made, there is no turning back. The harvest of a fresh soul would no doubt bring Molag Baal's attention upon us. We must take that opportunity to strike him down. We've already been over this. You need an infusion of divine power to even consider challenging a Daedric prince. The Amulet of Kings can give you that power, but at the cost of a life. The Amulet of Kings is a relic of Akatosh, the dragon god of time. His powers embody the qualities of perseverance and invincibility, while promoting the virtues of duty, service, and obedience. Make of that what you will. Okei, eli me pitää nyt jutella näille ja päättää sitten, kuka luovuttaa oman henkensä maailman pelastamiseksi. Remember Vestige. We fight for our people. We fight for Tamriel. Evil might be kept at bay for a time, but it can never be completely eradicated. What is important is that we resist it, that we fight on, and keep fighting. Very little. The scrolls can see many things, even possible futures, but they are not infallible, and they will not make this choice for you. You cannot cross the sea simply by standing and considering the water. Be strong, Vestige, and act. There is no such thing as a safe choice. There are only other choices. Oblivion did not make me a monster. It just confirmed my own worst fears about myself. It would be fitting and honorable if you were to choose me. It would be a fine death. Okei, eiköhän me valita tää profeetti tähän hommaan. Meikäläinen on aikaisemmissa läpipeluissa, kun pelaan tätä juonta läpi, niin valinnut noita muita henkilöitä. Profeettia en ole valinnut ja näkö vähän ihastunut toisiinsa Saisahan ja Lyrissi, niin ja katsotaan, syntyykö niille joku juttu siitä, niin eiköhän me nyt valita väreeni tähän hommaan. Ei, pitikö meitä nyt tänne mennä? Piti. Great Akatosh, dragon god of time, forgive me for my hubris. Grant your divine power to the Vestige. Restore your protection to Tamriel. The
My sacrifice might not be in vain. History may not remember your sacrifice, but those present here will never forget it. Divines of Tamriel, with this vessel of your power, the Amulet of Kings, I call upon your strength. Let this noble sacrifice be a testament to our desire to set things right and restore balance to the Mundus. Your champion stands ready. Accept this offering and imbue this vestige with your glory. Let the will of Molag Bal be denied. Wow, nice. Check this out. Vestige, now is the time. You must ascend the path and face the Daedric Prince. You must face the God of Schemes alone. I will get the others to safety. Okay, go. I will. Let's do this. Vähän voimaa kehitästään, ai, ja seinätkään ei meitä pidättele. Noniin, jatketaan. Noniin, ei monta kertaa tarvii lyödä näitä tyyppejä kyllä, kun on mennutta tavaraa nyt, kun meillä on vähän niinku Veridian voimaa. No niin, sehän kuolikin jo siitä. Noin. Siellähän se Molag Bal odottelee meitä. Tää pelaaminen niinku normaalistikin. Tälleen näin. Niin, jatketaan matkaa nyt. Meikälän ei jaksa ihan viivästelemään tänne. Verrat tulee vieläkö te jaksatte ampua siellä. Noi. Saatiin tää tie kasattua tähän näin, sit jatketaan matkaa vaan. Aletaan lähestyä jo. Tulisi jotakin vähän enemmän nyt, kun on vähän korkeammalla levellä näitä. Ei oo muistaakseni ennen tullut näin paljon näitä tyyppejä. En oo ikinä nimittäin pelannut tätä main questia näin myöhään läpi. Niin on ollut aina yleensä alle 50 levelillä. Tai näin meikäläinen on vissiin mennyt alle 50 levelillä olla 50 levelillä nimenomaan juttuja, koska tähän aukee 50 levelillä tää questi. Tuli just mieleen. Yritin huijata teitä. Piti tehdä nyt huvikseen tullut, kun ei tässä ollut enää vihollisiakaan.
No niin, sitten aletaan lähestyä Molag Boltsia. Katsotaan, olisi meillä vielä se juomabuffi, eikö ruokabuffi käytössä täällä näin. Itse craftetyt sapuskat. 24 minsaa, eiköhän myös siinä ajassa ehditä tuhoamaan tuo Molag Balli. Sitten aletaan hoitelemaan tätä hommaa. Ai, tenkäläinen on Molag Ball. Okei. Eihän siinä sitten mitään. Niin se nyt hävisi. Tuu tänne sieltä. Ei, meikäläinen on vähän huonossa paikassa. Ei käytä näinkin. Meikäläisellä tää oma taktiikka on, että meikäläinen pyörii tää vihollisen ympärillä tälleen. Hello. Kilpeä ja kimmottamaan nuo niitten tota... Ainakin olmoon. Piti olla tosissaan muistaakseni sitä... Staminaa tässä näin. Ja ei muuten pystytä kimmottamaan niitä mihinkään. Goddammit, ei ihan ehitty pois alta. Au. Se olikin siinä. Meikä olin, että miksi tosta jää paikalleen vaan, mutta tota... Se oli siinä. Forward, Vestige. You are safe for now. Something precious to you has been riven from Stonefire's being. I have brought it here for you to reclaim. Reclaim your soul. Let's take our soul. Yes. I congratulate you. Little insect, your sting is formidable. You have bested me and released 1,000 times 1,000 souls back into the Mundus. For the moment, your world is spared. But my grand scheme has only begun to unfold. Excellent. Your power shall prove useful. You've made a great and terrible enemy this day. Your world would have been better off if the plague meld had succeeded.
Had you bowed before me and accepted eternal servitude, I would have protected you. There are worse masters than I. Far worse. You are but a phantom here in my domain, Stonefire. The mortal prophecies of the scrolls have been fulfilled. Leave this place and return to your pit. You have a powerful ally. Did you know that she would bring you here? What future role has she to play in this grand cosmic farce, I wonder? Yeah. Your meddling has already cost me too much. A cursed creature of light and flame. This farce no longer amuses me. Lonnie. Your soul is restored. I can see its light within you. And you have saved your world from a great calamity. But know this, mortal. The forces of Oblivion are legion. And the God of Schemes is but a single player in a complex battle for supremacy. Mitäs Moulakille tapahtuu? You have wounded him gravely. It will be some time before his power is restored. As your enemy fell, the one you call Abner Tharn took Chim El Adabal and fled. He returns to the land from whence he came, the place you call Cyrodiil. The amulet's power has been expended for a generation or more. The Imperial will not be able to use it, nor will he profit from it. Though he will spend many frustrated years in the attempt. The tear in the veil between Oblivion and Nirn has been repaired. Your world is safe for now. Dodi. Gone forever. But their memory remains. I can see the light burning brightly behind your eyes. Your friend is a part of you now. Just as the strength of the Divines burns like a flame within your renewed soul. Your story has only begun. Moloch Baal still has plans for you. In many ways, these events played out to his advantage. And you have attracted the attention of the other Daedric princes as well. No niin, mitäs me pitää tehdä sitten? The war between mortal kingdoms is still ravaging your world. But your true enemies are not mortal. If you are to be prepared for the coming conflicts, you must fully comprehend what is at stake. You must live among those you make war upon. Indeed. When you return to Tamriel, go to the place you call the Harborage. My gift awaits you there. It will allow you to travel to other lands and hide your true nature. From those who would see you as a foe. Okay. I have no more desire to keep you here than you had to remain in Cold Harbor. I shall return you to your little den in the wild. Your surviving companions await you there. Are you prepared to leave? Yes, I'm ready. No niin, lähdetään katsomaan Harborichi, mikä meidän palkinto on, ja sen jälkeen sitten lopetellaan tätä videota tähän paikkaan. Ja nyt olisi niin kuin pääjuoni menty läpi tästä näin, eli nämä main questit. Moloch Baalsi on tuhottu ja hommat jatkuu muissa merkeissä sitten. Bryce, sorry about that. I called in a bit of help to pull you out of there. I do hope I didn't overstep my bounds. Snow Lily. I know, Sai. It's over. It's all over. Well then, happy endings all round. Smashing. Who's got the brandy? Wait. Where is Tharn? Did he survive? He vanished. Ran off, I think. And he took the amulet you chaps found with it. No niin, eli Tharni lähti pakosalle. You're not going to get all weepy with me, are you? I mean, I've got that stoic reputation to maintain. What now? For you, it seems there's more to do. For us, we've seen too much, my friend.
Been through too much. I think it's time for us to go. Sai and I talked about it a few days ago. What would happen if we both survived? I'd like to go back to the Abbey of Blades with him and help them rebuild. No, meikäläinen arveli, että näille tulee joku main glation. Okidoki. Farewelli. Aha, Saitsu. So, this is where our roads diverge. For a time, there's much to rebuild there. I owe it to Kasura to bring her the news of our victory, personally. Snow Lily and I, well, maybe we shall finally have some time to ourselves. To what end? No, let him return to his imperial city. He played his role, and that is enough. Grudges are like poison to the spirit. But perhaps, as the Abbey of Blades has been rebuilt. Yes. I've never been content to remain in one place for too long. It's not my nature. Eventually, I am overcome by the need to endanger myself. Between comfort and adventure, I always choose adventure. I would like that. It has been a singular honor vestige. Although I suppose that name is no longer appropriate, is it? Varen would be proud of you. I know we are. Don't toddle off just yet. Might I have a word? No niin, ja sitten tullaan Skatwellille. Markkeri näyttää johonkin ihan muualla. Dodi. I take it you ran into Lady Marilia. Lovely woman, charming. We get on famously. While you lot were having yourselves an epic row, I gave her a shout, asked if she'd be willing to help us out if things went badly. The trick of it was the timing. With every blow to that Daedric windbag, you freed hundreds of souls. She was able to catch yours before it wandered off. Jolly good trick, that. Indeed. This is delightful. World saved, heroes gone their separate ways, and this knight has a new mistress to serve. Bravo. Couldn't be happier. Smashing. Truly. Kyllä. Okidoki. Saatiin aika kiva sauva tästä näin, skill pointti. You know, that Varen fellow was always a good chap, even if he did muck things up at the start. And he did put things right in the end. He's still with you, you know. A part of you, really. And perhaps he can continue to serve the land and the people that he gave his life to save through you. That's all well and done. There's just one bit of business left. Okei, mutta joo, meidän matka päättyy nyt tähän näiden videoiden parissa, tai siis tämän pääjuonen parissa, ei näiden videoiden parissa tosissaan, että tulee muita videoita kyllä. Mutta nyt on pääjuoni menty läpi, ja kiitos kaikille kun katselitte, ja muistakaa jättää kommenttia tuohon noin, mitä olette mieltä, ja painaa sitä tykkään nappia, jos tykkäätte videosta, ja palataan taas ensi episodissa asiaan. Se on morjens!